tästä lisää. Ole hyvä, Teemu. Joo, terve kaikille. Mä oon tosiaan Teemu Kaskela Aklinka-säätiöltä. Ja Tuukka kutsui mut tänne puhumaan huumeiden nettikaupasta. Sen takia tosiaan, että me tehtiin tää tämmönen pilottitutkimus Juha Nurmen kanssa. Ja voisin kertoa Juha Nurmesta sen verran, koska hän on ykköskirjoittajana tässä jutussa, että hän on Tampereen teknisestä yliopistosta ja tietää niin kuin enemmän just nimenomaan niin kuin Tor-verkosta ja tietoturvasta yleensäkin. Ja mä sitten enemmän ehkä kommentoin sitten sitä juttua päihden näkökulmasta. Ja meidän tavoitteena oli tehdä tämmöinen enemmänkin case study silloin, että me katsottiin yhtä Tor-verkossa toimivaa suomalaista sivustoa ja koettiin selvittää, että miten tämä toimii ja kuinka hyvin tämä toimii. Ja sitten jonkin verran myös kartoitettiin niitä myyntimääriä, mitä siellä liikkuu. Ja se, mihinkä me koodistin tämä tutkimus, oli tämmöinen Silkkitie nimellä toimiva suomalainen huumekauppasivusto. Ja sitä voi ehkä vertaisin sitten johonkin tori.fi-tyyppisen sivustoon, koska se toimii siis sillä tavalla, että siellä on yksittäisiä ihmisiä, jotka myy, ja yksittäisiä ihmisiä, jotka ostaa huumeita, mutta niin se on se ero tässä tosiaan se, että siinä käytännössä myydään kumminkin erilaisia päihteitä. Ja sitten ne tuotteet on siellä myynnissä sillä tavalla, että tosiaan sinne se myyjä käy pistämässä sinne jonkun tuotteen myyntiin. Ja sitten saa sitä sitten niin kuin sopii kaupat sitten jonkun ostajan kanssa, ja sitten tämä sivusto, ikään kuin se sivuston ylläpitäjä saa sitten siitä 5% korvauksen sitä myydystä määrästä. Joo. Ja se, miten tämä tosiaan niin kuin ikään kuin on mahdollista, koska tässä kumminkin puhutaan ikään kuin laittomasta kaupasta, niin siihen on kehitetty sitten niin kuin tiettyjä salaustekniikoita, mikä mahdollistaa sen, että tai siinä niin kuin vaatimuksena on kumminkin se, että niin kuin sekä myyjällä että ostajalla niin pysyy aika monen anonymiteetti siinä niin kuin myyntitapahtumissa. Ja se sitten tapahtuu niin kuin osittain sillä, että tämä sivusto toimii Tor-verkossa, mikä on niin kuin suojattu verkko siinä mielessä, että kun esimerkiksi niin kuin joku ostaja ottaa yhteyttä tähän sivustoon, niin se sivusto ei ikään kuin se tietokone, oma tietokone ei ota suoraan yhteyttä siihen sivuston tietokoneeseen, vaan se kulkee ikään kuin aika satunnaistetusti monen erilaisen eri tietokoneen kautta, milloin se niin kuin on aika vaikea selvittää sitten sitä, että kuka sitä oikeasti käyttää. Ja sitten kun nämä niin kuin ostaja ja myyjä kommunikoi keskenään, niin sitten siinä sitten käytetään tämmöistä Pretty Good Privacy-nimissä salaustekniikkaa, mitä käytetään aika yleisesti niin kuin muutenkin salaustekniikkana. Ja se sitten niin kuin mahdollistaa sen, että sinne niin kuin niitä viestejä, mitä he käyvät keskenään, niin ei pystytä niin kuin viranomaisten tai muiden toimesta niin kuin selvittämään sitä sisältöä. Ja sitten se valuutta, mitä käytetään näissä kaupoissa, niin on tämmöinen kuin Bitcoin, mikä on virtuaalinen valuutta. Ja sinänsä niin kuin sillä on arvo niin kuin myös niin kuin tietenkin reaalivaluutassa, mutta se on niin kuin kehitetty pelkästään. Ja se toimii ikään kuin netissä, ja se ei ole kenenkään niin kuin keskuspankin tai muun liikkeelle pistämä valuutta, mikä tekee sitä niin kuin jonkin verran vaikeammin jäljitettävän kuin niin kuin tavallista rahasta, varsinkaan tilin siirrosta, mitä oikeastaan netissä sitten kumminkin joutuisi käyttämään jonkinnäköisiä tämmöisiä niin kuin elektronisia rahansiirtoja. Ja Juha arvioi sitä sivuston toimivuutta niin kuin salauksen näkökulmasta ja totesi, että se on aika niin kuin teknisesti hyvin toteutettu sivusto, ainakin niin kuin tämä sivusto, ja että sinne niin kuin ei ehkä niin, ei kauhean helposti edes niin kuin ammattilainen pääse niin kuin, jos puhutaan mistä tahansa niin kuin viranomaisista tai ammattilaista muuten, niin ei pääse sinne sivustolle niin kuin murtautumaan.
ja tota, mitä me tehtiin nyt sitten tässä tutkimuksessa, niin, niin meillä oli, niin kuin mä näytin äsken sitä, aikaisemmin sitä kuvaa, missä oli se yksittäinen tuote myynnissä, niin tota, me otettiin sitä tuotteesta niin kuin se hinta, katsottiin, ikään kuin Juha oli rakentanut semmoisen robotin, jossa se kävi niin kuin joka päivä sillä sivustolla ja kävi jokaisen tuotteen läpitte päivittäin ja keräsi sen datan sitten niin kuin meille. Ja me otettiin siitä tosiaan hinta. Ja sitten ehkä oleellisin oli se, että me otettiin siitä tämä kappaleen määrä, paljon niitä tuotteita oli myynnissä, kutakin tuotetta oli myynnissä minäkin päivänä. Ja me sitten siitä ikään kuin tämän avulla niin laskettiin sitten sitä, että jos ne oli vähentynyt ne sen tietyn tuotteen määrä seuraavana päivänä, niin, niin me katsottiin, että se oli ikään kuin myyty ja laskettiin sitä myyntiä sillä perusteella. Me katsottiin myös niin kuin aina sen myyjä, että me saatiin myyjäkohtaisesti, että ketkä siellä myy enemmän ja ketkä vähemmän. Ja sitten siinä aina kun niin kuin tapahtuu tämmöinen ostotapahtuma, niin se ostaja sitten niin kuin sai ikään kuin määritti, että oliko se tuote tullut perille vai ei. Ja antoi sille niin kuin joka plussan tai miinuksen. Ja niin kuin tälle myyjälle. Ja me myös käytettiin sitten tätä ikään kuin sitten, että me jätettiin sitä tutkimuksesta pois semmoiset myyjät, joilla oli niin kuin alle 20 onnistunutta tai enemmän niin kuin että jolla yli 20 onnistunutta tapahtumaa enemmän kuin epäonnistuneita, jolla me koettiin ikään kuin saada sitä semmoisia myyjiä sitä niin kuin meidän tutkimuksesta pois, jotka ei oikeasti myynyt näitä aineita, vaan ikään kuin ne sai vain negatiivisia tapahtumia, kun ihmiset osti, pisti niille rahaa, mutta ei saanutkaan tuotteita. Ja sitten tosiaan niin kun sen lisäksi rajattiin niin kun tällä sivustolla, silloin tapahtui vähemmän niin kun kansainvälistä kauppaa tällä sivustolla, mutta me rajattiin tämä sillä tavalla, että niin kun pelkästään Suomen sisäiseen kauppaan. Se oli se meidän tutkimusaineiston rajaus, mikä haluttiin tehdä. Ja sen lisäksi sitten katsottiin, että mihinkä kun se sivustolla oli kategorioissa ne tuotteet myynnissä, esimerkiksi niin kuin kannabista tai amfetamiinia tai muuta, mitä myytiin, niin otettiin myös talteen sen tuotteen kategoria. Ja sitten koitettiin poimia se että se grammamäärä, se jouduttiin poimimaan tuosta se tuotekuvauksesta, ja sitä ei saatu ihan kaikista poimittu, mutta mistä saatiin, niin me otettiin myös se tieto siitä, että kuinka ikään kuin paljonko tällä tuotteella montako grammaa siinä oli yhden yksikön arvo. Ja se, mitä me sitten saatiin tuloksia, niin siinä oli yhteensä suurin piirtein 32 000 eurolla, niin oli tässä niin kuin yhden kuukauden aikana myyty tuotteita koko sivustolla tässä Suomen sisäisessä kaupassa. Ja se niin kuin näytti, että se keskittyi aika paljon, mun mielestä niin kuin yllättävän paljon siihen, että siellä myytiin tämmöisiä, niin kuin, joka niin kuin, no ekstasia, amfetamiinia, LSD:tä, tämmöisiä niin kuin enemmän bilekäyttöön tarkoitettuja huumeita, että siellä ei ehkä ollut semmoisia ihan niin paljon sitten tämmöisiä just opiaatteja tai edes kannabiskauppaa, että niitä ehkä käy, niin kuin ainakaan tämän niin kuin kuukauden perusteella näytti, että ei käyty niin paljon sitä kauppaa täällä sivustolla. Sitten mä tuossa viikolla itse tein, löysin Yleltä semmoisen, se oli viime keväältä niin kuin jutun, missä poliisit oli arvioinut katukauppahintoja. Hintoja Helsingissä, Tampereella ja Oulussa. Tämä oli Ylen juttu. Ja sitten pistin ne vaan tuohon niin kuin viereen sillä tavalla, että saa semmoisen käsityksen, että minkälaisia ne niin kuin näiden tuotteiden keskihinnat oli verrattuna siihen katukauppaan. Ja jotenkin niin kuin kannabiksen osalta ne hinnat oli jonkin verran isompia. Mutta tietenkin siinä niin kun, tuolla sivustolla vaihteli se jonkin tai aika paljonkin sen mukaan, että kuinka paljon esimerkiksi
jos siellä oli niinku tuha tai niinku vaikka 100 gramman paketteja, niin tietenkin se grammahinta oli paljon pienempi silloin. Sitten me tehtiin tämmöistä niin kuin jonkinnäköistä just sitä ikään kuin toimivuuden arviointia, ja sitten miettiin, että miten ikään kuin miten se niin kuin suhteutui tämä, tai että kuinka todennäköisesti niin kuin, että mitkä on ne semmoiset riskit, minkä takia tämä nettikauppa ehkä ei yleisty tai yleistyisi. Että siellä oli jotain tiettyjä asioita, mitkä nousi esiin, mitkä niin kuin ehkä niin kuin haittaa sitä nettikauppaa verrattuna perinteiseen kauppaan. Ja tällä sivustolla se yksi niistä niin kuin mun mielestä, mitä me huomattiin, niin oli semmoinen, että sitä sivustoa pyöritti tämmöinen ylläpitäjä, joka kutsui itseensä kapteeniksi. Ja sitten se, meillä on nyt kerrattuna niin kuin vuoden aineisto, niin sillä vuoden jaksolla se nettikauppa oli useammankin kerran niin kuin kaatuneena ja sitten välillä aika pitkiäkin aikoja, mikä niin kuin yhdellä kerralla se kapteeni ilmeisesti oli lomalla ja sitten niin kuin se ei pyörinyt sitten sen takia, että se aika paljon niin kuin oli kiinni tästä yhdestä henkilöstä tai eihän me tiedetä, että onko se yksi henkilö vai ryhmä, mutta sitten kun mietittiin sitä, että niin kuin jos joku myy tai sitten tilaa niitä huumeita netistä, niin tuo järjestelmä niin kun takaa kumminkin sille myyjälle aika vahvan anonymiteetin, koska sitä ei käytännössä kukaan ei tiedä, kun ne menee sen Torverkon kautta sinne sivustolle. Sitä ei saada siinä niin kun selville, kuka se on. Ja sitten niin kun sopii kaupan ja sitten postittaa sen todennäköisesti varmaan niin kun eri postilaatikosta aina, että niin, sitä on tosi vaikea saada selville sitä, että kuka se myyjä on ollut. Mutta sitten niin taas sillä ostajalla, koska se käytännössä joutuu kumminkin, ensinnäkin se joutuu lähettämään joku tiedon sille myyjälle. Ja se myyjähän mahdollisesti, koska se voi jäädä kiinni sitten jotain muuta kauppaa, se käykin katukauppaa tai muuta, niin sillä saattaa olla jotain rekistereitä näistä jäädä sinne näistä ostajista. Ja sitten toisaalta se niin fyysisesti kumminkin lähetetään se paketti jonnekin, joka sen ostajan kotiosoitteeseen tai sitten jonnekin muualle. Mutta se ostaja joutuu joka tapauksessa hakemaan jostain saadakseen. Ja siihen liittyy varmasti niinku riskejä jäädä kiinni. Ja sitten kolmas juttu, mikä siinä niinku on niinku aiheuttaa ongelmia, on tämä Bitcoin-valuutta. Että se ei oikeastaan ole kauhean vakaa, että tässä on meidän, niin kuin me ollaan kerrottu tosiaan se vuoden jaksolla, niin se valuutan arvo vaihteli tosiaan niin kuin dollarin verrattuna niin aika tosi paljon, että jos se on ollut niin kuin vuoden tarkkuuksella 177 dollaria ja välillä 437 dollaria, niin jos ajattelee, että joku ihan tavallinen valuutta vaihtelisi noin paljon dollariin nähden tai mihinkä muuhun tahansa oikeastaan nähden, niin siinä ei varmaan ainakaan niin kuin euron suhteen, niin Euroopan keskuspankki olisi kauhean tyytyväinen tästä asian tilasta. Mutta sitten myös niin kuin varsinkin joidenkin päihteiden osalta, niin ne hinnat oli suhteellisen korkeita, mikä varmaan niin kuin tekee myös sen, että niin kuin sellaiset ihmiset, joilla on suhteita niin kuin joihinkin muihin myyjiin, niin varmaan mieluummin hankkii ne aineet sitä kautta ihan sen takia, että ne on halvempia. Ja ehkä se sen takia sitten niin kuin korostui toi just nimenomaan niin kuin tämmöisen bilehuumeiden käyttö, että toisaalta niitä on vähän vaikeammin saatavilla kuin kannabista. Ja sitten toisaalta myös niin kuin ehkä nämä henkilöt sitten oli semmoisia, jotka ei niin kuin kauhean käyttää satunnaisesti eikä tunne
tunne näitä myyjiä niinkään. Että tämä on sitten jonkinnäköinen tapa hankkia niitä, tai ainoa tapa hankkia sitten näitä päihteitä. Ja sitten yksi, mitä me oikeastaan niin kuin mietittiin siinä aika paljon, niin toi, ja se päätyi siihen meidän itse asiassa otsikkoonkin tässä artikkelissa, että se, ne myyntimäärät oli aika pieniä, jos se päivittäinen myynti oli noin niin kuin 1 000 euroa, ja se jakaantuu useammalle ostajalle, ja sitten se ylläpitäjä sai siitä sen 5%, mikä oli 50 euroa. Niin ei siinä, niin kuin, jos ajattelee, että hänellä kumminkin täytyy olla, me ei tiedä, oliko se yksi vai useampi ihminen, mutta vaikka olisi yksikin, niin on täytyy olla niin kuin aika hyvä osaaminen tästä, niin kuin tämmöistä niin kuin IT-alan osaaminen, missä toi niin kuin 50 euroa ei ole kauhean iso, ja myöskään sama niin kuin niillä myyjille, niin tosi harvalle siitä niin kuin syntyi mitään ihan hirveätä päivittäistä myyntiä. Että tämän jälkeen itse asiassa, nyt kun mä kävin siellä sivustolla tässä ihan vähän, niin tämä sivusto on niin kuin laajentunut vahvemmin kansainvälisesti ja profiloinut sitä niin kuin sivustoa kansainväliseksi myyntipaikaksi, että se voi tietenkin vaikuttaa sitten siihen, että niitä myyntimäärätkin on isompia, ne jonkin verran kasvoi siinä meidän vuodenkin, meillä on sitä kauheasti analysoitu, mutta jonkin verran kasvoi kumminkin siinä vuodenkin aikana, kun me seurattiin. Mutta ei mulla ollut muuta. Kiitos. Entä lisätietoja voi? Kiitos paljon. Tosiaan toi juttu löytyy tuolta YP:n nettisivujen kautta kokonaisuudessa, ja siellä on myöskin YP:n nettiradiossa toisen tutkija Juha Nurmen radiohaastattelu. Sulla jäi mainitsematta, että varmaan tämä ihan perusasia, että mistä Tor-verkko tulee. Eikö se ole Yhdysvaltain tiedusteluviranomaisten kehittämä niin kuin viestintäväline diktatuurien kansalaiskeskusteluun? Joo. Että se suojaa sen opposition aseman siellä. Joo, ja kyllähän sitä tosiaan käytetään niin kuin hyvin paljon myös sitten niin kuin tämmössä, just nimenomaan diktatuurissa ja muissa, niin tämmöiseen kansalaiskeskusteluun, mitä ei muuten voitaisiin käydä, ettei nää tietenkään niin kuin tätä käy pelkästään huumekauppaan. Että alkuperäinen tarkoitus on hyvä. Ja Silk Road on myöskin ollut kansainvälinen huumekauppa, joka on ainakin kerran jo napattu tekijät kiinni ja lakkautettu, en tiedä, onko se pystytetty uudestaan. Sieltä ensimmäistä kertaa puhuva ihminen. Joo, kiitos. Emma Halusti, Raittiuden ystävät. No, sä tuossa mainitsitkin äsken, mutta mä tuossa samalla puhelimella tein googlailuja, niin mä huomasin vaan Yle-artikkelin viime toukokuun lopulta, jossa oli artikkeli siitä, että se joku perustaja oli napattu ja saanut jonkun elinkautisen tuomion, niin oliko tämä nyt sitten joku muu, vai me tuossa mietittiin äsken, että onko tämä just niin kuin sitten pystytty uudestaan, vai mikä tämä tausta on tämän asian suhteen? Joo, eli tämä meidän tutkimuskohde on siis tämä Silkkitie-sivusto, joka on suomalainen nettikauppa, ja sitten se on erikseen semmoinen just amerikkalainen sivusto kuin Silk Road, mikä on tosiaan niin kuin aika paljon laajempi nettikauppa, missä ne myyntimäärät pyörii miljoonissa, mutta se ei ole tämä sama. En tiedä, onko sitä, voi olla, että esimerkiksi niin kuin siinä uutisessa se on suomennettu se sivuston nimi, mutta nämä on siis kaksi eri asiaa. Se jenkki nettikauppa, niin siinä puhutaan ihan erilaista volyymeista siinä myynnin suhteen. Eli tämä nyt puheena ollut on tämmöinen suomalainen startup-tyyppi. Joo, semmoinen enemmän. Onko tutkijoilla mitään käsitys siitä, että onko tämä ainoa suomalainen vai onko niitä 100 tai 200 muuta? No siis jonkin verran sitä, tämä on ehkä sanotaan tunnetuin tämmöinen niin kuin markkinapaikkasivusto, että sitten sitä niin kuin käydään sitä kauppaa, käydään myös niin kuin jollain foorumeilla tai tämmöisellä yksityisillä palstoilla, jotka ei ole ehkä niin kuin, ei ole semmoisia, että ne ei ole niin kuin tämän näköisiä, vaan enemmänkin niin kuin semmoisia foorumeita, missä niin kuin joku saattaa ilmoittaa, että myy jotain, mutta ehkä tämmöisessä niin kuin formaatissa, niin tämä on ainakin iso suomalainen sivusto. Muistan teidän aiemmin maininneen, että yksi este saattaisi olla tämän laajentumiselle myöskin se, että toi vaatii sen Tor-selaimen ja pikkusen vähän
teknistä osaamista, jotta pääsee kaupan alkuun, eikö? Tämäkin on totta. Joo, varsinkin niin kuin varmaan se Bitcoin on se suurin ongelma. Että ei sitä varmaan se Tor verran selaimen saaminen niin hirveän vaikeaa ole. Kiitos. Sellainen kysymys vielä, että mikä on Suomen poliisin suhde tähän silkkitiehen, että tutkitaanko tätä, onko poliisilla välineitä ikään kuin saada näitä tekijöitä tai tekijä kiinni. Tiedätkö mitään tästä? Mä oon ehkä väärä henkilö vastaamaan tähän. En usko, en tiedä, että niin ilmoittaisiko poliisi siitä myöskään, mutta en osaa sanoa siihen mitään. Jotain pikkusia kiinnijäämisiä on mielestä uutisten mukaan tapahtunut, mutta se on tullut sitten siinä postikontrollivaiheessa, niin. Eikä sivuston kautta. Mutta kiitos Teemu ja me.